Morjesta, mä oon täällä Kassu1122. Kuinka asennetaan kovalevy-videon parissa. Se kovalevy tulee tuommoisessa paketissa. Se ei juuri minkäänlaisessa paketissa. Ja sieltä se aukastaa. Mulla on tässä VD3 teran kovalevy tai kiitolevy. Setelle pitää olla, jos teillä ei ole jo 103 kaapeli, joka sitten laitetaan emolevyyn ja tuohon kovalevyyn siihen kiinni. Tuommoinen Fujitsu halpa, ihan toimiva. Sitten laitette sen koteloon, jos teillä on paikka sinne. Laitette sen sinne paikalle ja siinä pitäisi olla semmoista klipsit, mihin se menee. Sinne tuotatte, jonka jälkeen siinä pitäisi olla reijän paikat. 2 paikkaa. Ja mulla sitten tuli tällä koneen pois näköjään 12 ruuvia. Niin mä laitoin ne siihen. Tuohon reijän paikoille kiinni. Se on ainakin hyvä laittaa 2 kiinni. Se pitää tuntua tukevasti siinä kiinni, että se ei lähde lentoon sieltä. Koneen lentää lattialle. Ne pistää siihen kiinni. Ja sitten toinen ruuvi kiinni siihen koteloon. Kannattaa kiristää ihan kohtuu hyvin. Nyt sulla on niinku paikoillaan kotelossa sun kiintolevy. Jonka jälkeen sä otat sen 100 kaapelin. Otat 100 kaapelin sieltä. Ja pistät sen kiinni siihen kovalevyyn. Jonka jälkeen pistät sen kiinni emolevyyn. Ja sen laitat vaan sinne. Se on vähän, voi olla nihkiä laittaa, mutta käyttää vähän sen voimaa. Tai ei liikaa, laittaa sen paikalle. Jonka jälkeen tämä niin sanottu 3 pin tai tämmönen tommonen kaapeli tulkkaat sen kiinni siihen toiseen leviä siihen noin. Ja sitten sen jälkeen kun se on se semmonen leviä kaapeli, se ainakin mulla oli, että ne pitää olla ne paikallaan, että se alkaa toimimaan. Tai ehkä tulee tänne. Ja täältä sitten otetaan sitä alusta. Mutta jos se tuu sinne, niin mä laitoin se, että ohjaus paneeliin menin. Otin täältä tallennustilat. Ja siinä oli niinku, että lisää tämmönen jaa tallennustila. Ja sieltä laittelin niitä kohdalle, niitä asetuksia. Ja sitten se sieltä saa tulemaan tänne näin näkyviin. Ja sitten täältä vaan alusta. Ja se oli siinä sitten, kun se alustaminen kestää jonkun aikaa ja sitten sulla pitäisi olla levy toiminnassa. Se ei sen kummempaa ole. Se olisi morjens.